Kalvis. Vittu. Tommos joskus sais. Tai Tommos. Jos. Assil! Assil! No niin, Arre, sit reisillä vaan. Deep, deep down. Jep! Asia. Jep. Liikku, liikku. Helvetin hikiä. Joo. Hyvin otta. Hyvin otta. Hyvin otta. Vielä vaan. Ja sieltä. Jees. Onne vittu lisää. Onko rullalla? Rullalla. Onko slogit rullalla? Mitä? Slogit rullalla vakosessa. Joo. Tää on kutsittaa reisi. Merke. On kova. Onks mun huki? Oho. Sitten mun huki. Kuuskit sentti. Valoliitto. No niin, pieni pois. Sieltä niin. Tulee! Kevenee vaan! Jep! Jep niin! Nyt on me! Olee! Vielä vaan! Ouu, nyt saatana! Jep! Tiukkele vaan! Hyvä! Kaksi vielä! Kaksi vielä pois! Jep! Vielä vaan! Vielä vaan! Hyvä! Lämi liikenne! Noni! Tiukkele vaan! Ylös! Hyvä oli! Nyt me vittu on kiva liike. Ei saata. Vittu, ei takapyyppi koskaan haluaa ne. Oli vielä yksi sarja. Sulla on vielä yksi sarja. Onko hiki? Ne katsottiin kympelä yhdessä. Siellä otti kyllä sun vaksikyyppi sillä kattarilla. Kyyppi on aina kaksella kattarilla. Parempia kattarilla. Ja mito ne on? Ja tää on tavoite. Yhden lepun tää on tavoite. 12. 13. 14. Ottamia. 15. Hyvä. 10 vielä. Putkeen. 10 putkeen. Mikosa reppureisiä. Mennään. 1. 2. 3. Jussä. 4. 5. Joo joo. Joo. 6. 7. 3 vielä. 1. 2 vielä. Ossil! Ras! Hyvän näköistä. Tulee pohkeita, Panneri viskaa. Kvarnari PI. Jonkin voi hyvin. Etkö voi? Ei voi hyvin. Voi harmi. Tähän on tultu. Ole mies. Taas kovi.
K15. Juhkattoo siellä. Joo, K15. Joo. Jos mä tuun sun viereen istumaan. Saadaan toi hyvä, että S ja käsipäivä kysypäin. Puhu jostain oksettavasta asiasta. No eka mikä tuli mieleen, niin mä viitti. Sano vaan. Red Bull Feijo, Pan Liitto. Joo, no, me ei haista tonne vessaan, Jarkko kävi vessassa. Kyllä. Issi, mulla on soija hedelmä pato. Yö. Ne pikkupojat kävi tuolla haistella, ne ei kauan muuten viipynyt siellä. Oho. Oho. Hyvin vittu. Ei tullut. Kaksi liikettä. No niin kuin vanha liitto. Vanha liitto. Kuhoistaa oksettavasta vielä. Mistäs mä jatkus? Tiedätkö ku... Okei. Mä vittu mun vatsu. Tiedätkö ku on semmosia koko kaloja, esimerkiksi silakoita? Joo. Mulla tuli mieleen tuossa duunissa kun on. Joo. Nyt kerro vaan. Koko kala, kun ne tota, on, sit kun menee tarpeeksi huonon näköisiksi, ne otetaan niinku pois siitä tiskistä. Joo. Ne laitetaan semmoseen muoviseen tota, lihalaatikkoon, missä on pussi. Sitten ne laitetaan sinne, niitä piti jättää siihen tiskin taakse. Niin. Ne laitetaan sinne takahuoneeseen. Joo. Siihen lämpimään takahuoneen 30 astetta ja ne on siinä 7 tuntia. Voi, jos aamuvuoro ottaa, niin 12 kello ympäri. Joo. Niin sitten kun on jauhelijamylly, laitetaan sinne 10 kiloa silakoita. Sen päivän jälkeen lämpiä silakoita ja pyöräytetään sit myllystä läpi. Sitten Kori lähtee reenaan jalkoja, jos laitetaan seikkerin ja silakat. Joo. Laita vähän kuukautisverta vähän mukaan, niin saa aminotkin päälle. Sitten Kornerin juo sitä. Joo, se meni siinä. Ja lopputulos on tossa. Joo, ei tullut paljon. Juu. Hyvä, kun vetin sitä lämmintä kuppia reeni juomaan, niin jumalauta kun maistuu hyvältä. Se oli tämä oliko hyvää ruokaa? Ainakin oli hyvin sulannut ammutalla. Hyvää viinaahan tää on. Mutta eiköhän tänä oteta oikein kunnolla keittoa. Mä oon miinuksella. Oi. Joo, kvarrekin. Joo. Okei. Kans tuolla lähtee mökkeelle. Katsotaan vielä toi... Beach-tilanne. No täällä me vedetään. Pitäisikö käydä kattoo toi Muscle Beach tuosta takaosasta? Käydäkö kattoo Muscle Beachillä? Väinö on täällä. Oh. Miten paha nää portat. Moris Väinö. Moris. Muscle Beach. Lasarin Muscle Beach, aha, täällä joku käy pesua. Mäkin käyn kyllä pesulle, vähän suoraan mökille. Semmosia. Heti burnout iski sieltä. Okei, vaan liitto. Joo, täällä vedetään. Hyvä Väinö. Pakoroilla. Nätti joo.